joo. Terve, jos katsotte Anglesan Patriotin, katsotte tätä. Niin puhutaan ihan niinku mistä vaan niinku ikinä suuhun tuokaan. Mitä mieltä sä oot Uspieli, Anglesan Patriot, tai Pekka Luodislampi? Oot siitä mieltä, että näistä ihme, kun et mitä mieltä saatte näistä, kun ihmiset tuolla Yhdysvalloissakin esimerkiksi ne uskoo tuolta esimerkiksi, kun ne katsoo, kun on se kuuluisa Area 51 tai mitä niitä areoita onkaan, niin väittää ja sit siellä kun niitä kylttejä tulee ammutuksi, jos menee, että aika raju tommosia niin kun rajuja näitä uhkauksia niissä. Mitä mieltä saat niistä, että onko siellä oikeasti jotain salasta toimintaa vai mitä siellä on? On siellä varmasti salasta toimintaa, koska nimittäin esimerkiksi paljon noita Yhdysvaltain armeijan alueita, mitä Googlen toi satelliittikuvassakaan ei näytetä, että kyllä on paljon, että varmasti tätä salasta on, mitä siellä on, niin se on vaikea sanoa, mutta kyllä siellä jotain on, että tottahan se on, kun niitä ei satelliittia kannata kuvata. Niin, se on just näin, ja kyllä mäkin uskon, että jos siellä ei ole mitään UFO-toimintaa, niin siellä on ainakin jotain asteen vakavemmasta kysymys, koska niin kun, eikö se alun perin pitänyt olla joku suuri lentokenttä tai joku niin kun yksitys tai jotain armeijan tälle. Muten mitä mieltä sä olet tästä, kun nykyäänkin sitä on tämä, että kirkossa tämä kun oli kerättiin kolehteja ja sanottiin, että kun kolikko kirstun kilahtaa, niin sielu taivaaseen vilahtaa. Se on kyllä aika karmea. Sitten kun rahakeräjä kolehtimies tai nainen katsoi, se tunsi kaikki kylän ihmiset, niin katsoi aika synkällä katseella, että miksi et se nyt kolikkoa kirstun laittanut. Kyllä. Mulla on, kato, tässä tuo todistuskolikko. Tämmöisen voisi ottaa kirstuun, kato. Tää on oikein. Tää on se arvo 20 senttiä. Tulis kirous ja sitten tulis viesti perään, että älä nyt multa enää niitä kolehteja kyse. Kyllä, kun oikeasti raamatussa, jos niinku raamatun mukaan, jos uskoo raamattua, raamatussa sanotaan, että ihminen perustuu armasta uskon kautta, ei töistä, että yksikään kerskas Jumalan lahjassa, niin ei sitä kyllä rahaa antamisella taivaaseen pääse, mutta vaan rikkaat pääsee sinne, että kun rosetti osuus. Ja se on niinku sellainen bonuskortti, että saataisiin rahaa, niin saa ilmaisen taivaaseen, mutta se on ihan kauheata. Joku niin kuin joku siva joku pinssijärjestelmä tai joku. Ihan kauhean. Se on just näin. Mutta mitä mieltä sä oot tästä, mä katsoisin tämmösen kuvan netissä, että according to Christians, eli niinku kristittyihin jotkut sanoo, että esimerkiksi Hitler ja natsi, niin nehän oli kristittyjä. Onks mä oikeassa? No, Hitler oli kiinnostunut noituudesta ja kaikesta muista asioista. Musta tuntuu, että se sumutti ihmisiä. Uskon, että Hitlerin pöytäkeskustelussa hän kiertää koko ristiuskon, että kaikki, hän tappoi saarnamiehenkin Euroopassa. Että Hitler huijasi ihmisiä kristiuskolla ja muilla, että se olisi kaikilla menetelmät. Oikeasti Hitler oli kaikki kiinnostunut enemmän okultiikasta ja muista, että ei oikein kukaan tiedä, mihin se Hitler oikeasti uskoi. Jep, se on juuri näin. Niin siinä oli semmoinen, että siinä on Hitler-kuva, että jos Hitler olisi rukoillut tarpeeksi pelastusta ennen kuolemaansa, hän olisi taivaassa, hänen juutalaiset uhrinsa on helvetissä. Joo, mä näin sen, että laitat mun Facebookin kuvan, kun mä näin sen jotain. Kyllä. Mutta siinä se onkin tosiaan, että kun sen verran voi lohduttaa Mr. Adolfista, että kuka vaan voi pelastua, kyllä, mutta asia on siinä, että kun ihminen menee tarpeeksi pitkälle, niin se paatuu, niin Hitlerikö oli semmoinen mies, että ei se olisi ikinä kyllä pyytänyt Jeesusta pelastamaan itsensä. Että se oli se luonteelta jo semmoinen, että se oli kun on niin varmaan pyydä kyllä semmoinen kaveri mitään. Kyllä, että on se teoriassa. Hänhän teki se kaikista pahimman synnin, sen itsemurha. Eikö se ole Raamatus kovin synti? Kovin synti Raamatussa on epäusko, että ei pyydä Jeesusta pelastaa itsensä, koska se on se synti, mikä jo vie helvettiin, koska pelastusta ei voi menettää, niin se on se kovin synti, se epäusko. Ja Hitlerillä mitä se oli, epäusko ja juutalaisviha, ja niin Jumalan valittuu kansaa tappo, niin syntilista oli aika korkea. Tästä on maailman ennätys ukalla pystyy. Joo, oli se aika perustu pelkoon se hänen valtansa. Kyllä, pelotteli ihmisiä hirveästi ja se on vähän semmoinen
vääränlainen populismi, että sehän saa Saksan talouden nousu, että se rakenti kaikki moottorit, että sinne pystyy, ja Volkswagen, että sotateollisuuden, mutta kyllä semmoinen suunnitelma, että sehän on kirjassa, että hän on tappaa kaikki juutalaiset, vaan aatelainen ja rotu, niin se oli ihan kauhean murhamies, että se oli ihan kaikki, jotka oli ihan kirjassa, tappoi kaikki homot, juutalaiset, vammaiset, sairaat, kaikki, se, ja me tiedämme, että vielä puolalaisikin kaiken, että me tiedämme, että kaikki mahdollisesti. Kaikki. Ja sitten kamalintahan siinä oli se, että hänellä oli itsessäkin niinku, kuulemma oli juutalaisverta tai jotain niinku, sillä tavalla kamala, että hän ei itse viittinyt varmaan edes, tai en tiedä tieskö tai viittikö enää, niinku, että hänellä oli itselläkin kuulemma jotain juutalaisverta siellä ja silleen. Mutta jos lähdetään asiasta kolmanteen, eli se kun mua ärsyttää niin joissain YouTubettajissa se, että jos on joku aihe, että sä vaikka teet joku, mähän tein sen ateismista sen videon, se vastausvideon, katoiko se? Mikähän se oli? Niin semmoinen... Odotat, mä voin linkata se sulle. Täältä tutkia, että sitten puhelin jälkeen katsotte vaan kaaduttaa. Hetki, ihan. Niin, mä en ymmärrä, siis ei ollut mitenkään tarkoitus loukata sua, ei mitenkään, ei ketään. Ketään niin kun edustaa uskontaa tai mitä, vaan kerro oman mielipiteen ja niin kun, oman mielipiteen pitää kertoa. Ja sitten ihmiset niin kun saa semmoisen kuvan, että jos on heti silleen eri mieltä, niin sitten se on niin kun automaattisesti, se tarkoittaa, että se henkilö joko vihaa. Hei, mulla on yli 100 videoa ollut. Onneksi alkaa, videokeissa. Ei, kun se oli se re-vastausvideo, evoluutio. Niin se oli se re-evoluutiovideo. Niin, jos tehdään vastausvideo, niin mun mielestä ei tarkoita sitä, että silloin niin kun, silloin vihais, tai niin kun, mitä se toinen edustaa, tai sille, että se on oma mielipide vaan. Sitä mä en ymmärrä. Joissakin ihmisissä, en yleistä. Totta, ihmisillä on mielipiteet, että eihän kukaan viha, jos on jotain mieltä, että monen ihmisen vaikka mitä mielipiteet, että ihmisen vaikka mitä mielipiteet, eihän niinku asiat voidaan eri mieltä, mutta silti hyväksyy henkilöä ja näin poispäin, että joku tykkää heavy metallista, joku tykkää räpistä, mutta ei sitä kyllä, että räppärit olisi ali-ihmisiä, hevarit olisi yli-ihmisiä. Niin, se on just näin. Kyllä. Muuten, odotas. Mä tykkään muuten molemmista. Mä tykkään enemmänkin metallista, koska mulla on hiukan se, että mä tykkään metallista, niin mulla on hiukan vaikeampaa perehtyä siihen toiseen musiikkiin, koska mä oon tottunut niin paljon siihen metallimusiikkiin ja tykkäsit, mutta nää on vaan pelkkiä mielipiteitä. Kyllä. Joku tykkää mantikasta, joku tykkää mustikasta, että kaikki näinhän se on. Kyllä. Jos maailma olisi sama, kaikki tykkää samasta asiasta, maailma olisi hirveä paikka, koska kaikki olisi loonessa. Niin kuin Borgi Star Trekista, vielä The Borg, kaikki olisi samanlaisia. Jep, just näin. Mutta että... nyt täytyy tätä. Oota. Mitä mieltä sä oot näitä Pasi Viherrahoista näistä? No Pasi Viheraho oli legenda äijässä, niin sanotaan, että se oli tehnyt paljon hyviä ATK-juttuja, saa tekniikkaa ja virittää tosissaan, että monta dokumenttiinkin, että onhan se niin kuin alkuperäisiä legenda-youtube, että joo, semmoinen hirveä hittimäkä, että kuinka monta miljoonaa kertaa se videoita yhteensä katsottu, että Pasi, ei mä kaikkea ole samaa mieltä Pasi Viheraho, koska esimerkiksi elämäntyylistä ja uskoajatelista ja muista, mutta kova äijähän se on, ne tekniikka, ne rohan, se oma radiokanava, että kaikki löytyy, kyllä mä sitä arvostan, että kova ukko se on. On se kans, en mäkään sen elämäntyylistä tykkää, se on mun mielestä jotenkin, se ei ole sitä elämää, tai no, mikä on elämä loppujen lopuksi, mikä on sun kanta siihen, että pitäisikö niin kun kouluissa lapset kysyä, että haluuks ne uskonnonopetus vai ei? Pitäisikö se vanhempia vai pitäisikö lapset saada itse päättää? Jaa, no se olisi hyvä kysymys, että tämä on miettinyt tämä kysymys. Tietysti, kyllähän niin koulussa lapset saa vaihtaa, menenkö ne tekstiilitöihin vai puutöihin. Minäkin menin aikanaan tekstiilitöihin, että pääsee helpomman. niin kyllähän lapsiltakin voisi kysyä, että haluatko ne uskontunne vai elämänkatsomistunne. Kyllähän niitäkin voisi kysyä, että kyllähän jokainen löytää, mikä itse kiinnostaa, niin siihen kannattaa aina mennä, koska siinä sitten saa niitä hyötyäkin. Kyllä se, mutta sitten se on ikävä, että joissakin koulussa, joissakin ykkösellä esim. Opetetaan näistä Jeesuksen teoista,
Ja silleen, mä en väitä, että ne olisi mitenkään alhaisia, vaan semmoisia, että mun mielestä niin kun lapsille ei pitäisi sille puhua, koska he ei pysty sille tiiäks, ymmärtämään, että he vaan, että selvä, näin tapahtui. Mutta he ei voi tiiäks, ajatella sitä asiaa, miten se oikeasti voisi mennä. Tai et. Mun mielestä se, että niin kun, niin kun vanhempi, joka ymmärtää asioita ja niin kun ajattelee, niin se voi uskoa, mutta sitten mun mielestä niin kun lapsia tiiäks, ei ehkä voisi niinku, tiiäks. Niin kyllä, kyllä joo, niin että ymmärtää, miten ne aseet oli ja muuta, että en tarvitse ymmärrystä, että Raamatussakin porukkaa, kun niin sanottu lapsi kuoli, niin se menee automaattisesti taivaaseen vauvat ja muut, koska ne ei voi ymmärtää hyvää ja pahan perusta. Jos me toki vaikka yksivuotiaille puhumaan Jeesuksesta, niin he ei ymmärrä hölkäisen pöläystäkään, niin tosissaan Raamatussakin puhutaan siitä, että kun Daavidin poika meni taivaaseen, kun se kuoli vauvana tosissaan, että kyllä ihmiset tarvitsee ikää ja ymmärrystä, että koulussa olisi hyvä, että olisi yleissivistystä, että näytettäisiin kaikki faktat pöytään kaikista kulmista, näytettäisiin mitä Raamattu sanoo ja mitä muut sanoo ja mitä muuta, että ihmiset saisi itse päättää, mihinkä uskoo, niin se olisi se paras vaihtoehto. Se on juuri näin, juuri näin. Ihmiset, kuunnelkaa Angelsan Patriotia. Angelsan Patriotia. Kiitos, kiitos. Mulla oli muuten eilen hurja päivä, kun säkin on valokuvaksi. Musta laitettiin ennen 135 kuvaa ja digikuvaa ja sitten 10 tuntia semmoista filmikuvaa. Oli hirveä kuva. On se. Mullakin oli tänään koulukuvaukset, mutta kyllä voi kyllä kuvitella, että kyllä oli raskasta. Kyllä, kyllä, se oli kova. Lontoon suomalainen ukko tuli kuvaamaan, niin se oli aikamoista tykitystä. Ja niin Suomen näistä persoonallisista projektista kuvasi muun muassa Tykylevitsiäkin. Mikä? Tykylevitsiä, Kari Tynkkölästä, jos teet YouTubesta, ja Tykylevitsi, joka hakkaa itseään sanomalehden päähän. Sitä se kuvasi kans, se legenda YouTubesta. Oh. Mikä on muuten sun kaikista tämmönen sairain tai tämmönen, mitä sä oot löytänyt tuolta syvästä internetistä tai jotain semmoista hullua? Jaa. Se Shrek is life. Ja kaikista sairaan. Se on niin kauheat sairaat, että jos mä kertoisin, mitä mä oon netistä nähnyt, niin mä oon niin K18 että niin mä kertoo, että onhan niitä kaikki sellaisia videoita, niitä videoita mä noin niin kauheita. Kyllä noilla ylilaudoilla ne muissa kiertää kaikenlaisia ihmevideoita, että kyllä niitä löytyy niin kauheita, että parempi jättää sanomaan, että joku saa vielä etsimään, menee etsiin niitä, niin järkyttää, saa raumaa, eikä saa ikinä enää nukuttu. Kyllä. Eikö niitä ole semmosiakin, missä kyllä sä tiedät, anteeksi, ei kuulunut, anteeksi, mä lisäsin ihan vahingossa jonkun kuvaa. Ei, lähtikö? Kyllä. Mut miten sulla on toi arkinen aherus alkanut? Tuleeko vielä noita liikuntavideoita, niitä, missä pyöräilet? Se oli itse asiassa mun isä, joka pyöräili. Se on isä, joka piti sen pyörälenkin tosissaan. Niin mä luulen, että se on sää. Joo, se oli tarkentaa, se oli faija, joka veti. Mulla on tulossa kyllä jotain hullua, että mä ajattelin viipituun vetää 15 minuutin rytmipelin jossain vaiheessa. Katsotaan, kun on korkeat pisteet, mä saan pitää polkea sitä lautaa ja heiluttaa käset, katsotaan miten korkeat pisteet saadaan, niin sitä pitää kokeilla tuota. Ja sitten mä laitan taas mahdollisimman korkeita Newton sekuntia lukemaan tuosta säkilyönnistä liikemäärää. Kun mä huomasin, että kun mä menin säkkiin, niin korkeampi osa kiihtyvyydestä tulee ylöspäin eikä eteenpäin. Eli mä saan 193,5 Newton sekuntia tuommoiseen säkin niin liikemäärässä, kun laskee eteenpäin ylös yhteen. Mutta aivotarvaukseen riittää 34,8 millisekuntia. Mä en muista missä millisekuntimäärässä mun oma tuli, mutta mutta kumminkin niin sitä mä katsoin, että kun mun kovan tuloksen mä siinä saan ja tänä aamulla on nämä liikuntavideot, mitä on suunnitteilla. Kova touhu se nyrkkeily, luulet, nyrkit sattuu! Kyllä, oho. Kova touhua. Kyllä, actionia, kyllä. Oh. Mikä kaikista kamalin asia, mitä sun on niinku koskaan sun elämässä niinku hirvittävin asia? Niinku järisyttävin. Kauhea. No varmaan sairauksen kanssa kamppaa. Ne on ollut brutaaleita, kun aikanaan kun meni niin huonoin kuntoon, että ei pystynyt syömään, kun 3 lusikkaa puuroa kerran laittui jonkin 60 kiloa, eikä pystynyt 20 minuuttia pystyssä, että kun tuli vielä uudestaan sairaus, kun lääkelääkkäistä toimesta, että silloin ei laittunut 2011, niin ne on ollut niitä rajumpia sairauksen kanssa kamppaa. Ne on ollut brutaalimpia. Tämä saattaa olla henkilökohtainen kysymys, mutta miltä tuntuu se, kun tulee esimerkiksi se tärinä kohtaus tai se, niin kuin, että miltä se tuntuu? Tuntuuko se, että se niin kuin,
että sä itse niinku pystyisit hallita sitä vai miten se niinku, että tuntuuko se, että joku muu hallitsisi sitä vai mitä? No se tuntuu, se riippuu niitä kahden tyyppisiin, niin tätä ennakkoa. Joku tulee tuntuu hirveän levoton olo tulla, ja toinen sieltä tulee hirveän väsynyt olo, ja niitä kohtauksia tulee. Ja sitten tota, semmoinen kohtaus, missä huimaa hirveästi, jos on huimauskohtaus, se on semmoinen tuntuu, että sä levitoit sängystä, sä makit vaikka sängystä, mutta että sä leijoit sängystä ulos, tai sitten tota, että sänky liikkuu jalkoja alla, että, mutta että jalkojen kohdalla erityisesti huimaa, että niin leijuttaa jalat lentää irti susta, tai jotain muuta, ja hullu levitoisu jalat, se on aika pelottavaa. Kyllä. On ikävä. On niin, mutta onneksi niitä ei enää paljon nykyään alkoa paremmassa kunnossa, mutta kyllä niinku aika näisiä erikoisia, joo. Joo. Kyllä. Mutta... Niin sano vaan. Eikö sano se? Niin, että sitten joskus kohtaaks, mutta esimerkiksi oksettaa ja pahoinvointia olla ja kaikenlaista semmoista, että se voi tuntea, että riippuu tästä niistä kohtauksista, mutta sano sä vaan nyt, niin tuota niin. Ota, mitä mun piti sanoa, että... mitä tota, sä, mitkä on sun lempielokuvat? Ja niitä on paljon tota, yksi on tämä vanha, kun on tota, semmonen animaatielokuva, kun Hulk vastaan Thor. Se on erittäin mielekästä, kun Hulk ottaa Thoria vastaan ja kaikkia viikinkijumalia vastaan, niin ne on mätkettä ja mäiskettä sen verran tosissaan, niin kuin Laki sallii, niin se on erittäin hyvä. Sitten tota, Conan Barbari on erittäin hyvä elokuva, ja sitten tota, Chinese Ghost Story, eli tota, Aavesoturi, missä tota, semmonen kiinalainen, hongkongilainen kungfu-elokuva, todella hyvä, suosittelen lämpimästi. Ja sitten tota... Sitten on tota Avengers on käynyt tosi hyvä, koska siinä Hulk pistää oikein kunnolla, se on raakaa toimintaa, tykkää paljon, kun Hulk vetää se oikein kunnolla ja on niitä vaikka mitä tuota. Mikä on semmoinen kaikista tämmöinen diipeinen elokuva, semmoinen mikä niinku, jotenkin niinku jännä semmoinen tiippi? No, kiinalainen Aavesoturissa on ainakin hyvä, kova juoni, se on ihan kipeä juoni, kun se on semmoinen, kun on paranormaali elokuva, että siinä on tää semmoinen tota, niin on semmoinen ukko, joka matkustaa ympäri maaseudulla, se on niinku, onko se joku veronkeräjä vai mikä se on tosissaan, niin sitten menee tota, tuollaiselle maaseudulle, ja sitten menee semmoiseen taloon, missä on niinku kummitukset, ne kummitukset on tämmöisen puudemonilla töissä, ja sitten ne puudemoni sitten syö niitä porukkaa ja muuta, ja se yrittää houkuta niitä matkustajia, ja se naisille akka, se kummitus tota, rakastuu siihen kirjailijaan, siihen veronkeräjään, ja sitten tota, sitten loppujen lopuksi semmoinen taolainen munkki auttaa niitä vapautumaan sitä puudemonista, se vetää sitä puudemonia turpaa, ja sitten loppujen lopuksi menee, saatana yrittää mennä sen kanssa naimisiin, se, se akan kanssa, ja sitten menee helvettiin, ja sitten taolainen munkki vetää turpaa sitä saatana, ja se on ihan ihmeen elokuva, se on oikein hyvä elokuva. On kyllä, kyllä on niin diippiä sitten varmaan. Kyllä, kyllä tota, saa olla aika tota, jurissa, aika kokeilemaan semmosia oikeassa elämässä. Kyllä, se on erittäin loistava elokuva. Se on hyvä, kun sitä jotain putraalisista kirjoituksista lentää joku sutra päähän, sitä saadaan sitten räjähtää, sillä on ihan hulluja liikkeä, tulipalot lentää, se on ihan kipeä. Mä en tiedä, mikä se on oikeasti oleminaan, mutta joku semmoinen demoniherra, niin se on aika tosi hyvä elokuva se Aavesta. Se on 80-luvulla tehty, mutta se on ihan älyttömän hyvä. Oh. Mikä toi on sun... Oletko koskaan ajatellut tullut jossain tupemiitissä tai joskus tulemaan johonkin tapahtumaan liittyen Turkuun? Tai? Turku aika pitkään, mutta sitä tupekoni harkita, jos sinne joskus ensi vuonna, jos sä kutsu, niin se olisi hyvä kutsu, ettei mene kuokka vieraan, että terve, jos kiasi joku kutsuskin, mutta sinne. Niin. Se oli muuten aika hieno mun mielestä se kirja, mihin sä pääsit tupekon kirja. Kiitos. Ootko lukenut jo jutu? En ole vielä lukenut, en ole vielä ostanut. Mä en tiedä, missä niitä pystyy ostamaan. Netistä, joo. Ja sitten näitkö se Iltalehen kuvan? Iltaitsi sitä Iltalehteä, missä mä olin nyt viikonloppuna. Joo, näin. Aika hieno oli. Kiitos. Hyvä juttu. Kyllä. Tupevoimaa. Tupeenergia. Tupevoimaa! On! Hyvä. Mitä mieltä sä oot muuten niistä ihmisistä, jotka niinku YouTubessa tota... YouTubessa niin kun tekee YouTube-videot rahasta, niin kun, et onko se sun mielestä huonompaan suuntaan mennyt vai hyvä, että ihmiset niin kun ansaitsee rahaa? Mun mielestä niin kun, se merkkaa jotain silleen, että aina jos sä tienat rahaa YouTubessa, niin se tarkoittaa, että sä teet sitä rahan takia. Ei sen takia, että mä tuomitsisin niitä, vaan niin kun, jos oikeasti tekee video, niin mihin sä tarvitset sitä rahaa? Mihin sitä tarvitsee? Jos tekee muuta kuin rahan vuoksi.
Kyllä, ja sitten se on semmoinen ongelma, että sen mitä leipää syötiin sen pillin mukaan tanssit, että eihän nekään voi tehdä mistä asiasta ne haluaa tehdä videoita, koska muuten sponsorit mainostaa, että kaikko, että niillä ei ole vapautta tehdä mitä ne haluaa, että ne joutuu hyppymään, että oi mainostaja, oi suuri mainostaja, saanko tehdä tämmöisen videon? Kyllä orja, niin sinä saat tehdä. Ja just niitä systeemiorjia, niitä Kyllä. korruptoitunut. Siellä papulani lammas. Pää, pää, pää. No, mulla olisi semmoinen hauska idea, että julista semmoinen YouTube-sota sille sotajoukot Edspiksi ja niitä vastaan, että kerätään Niilo 22 pasiviherhoa ja Marko pääs mukaan taistoon ja että sanotaan ei niille rahajutuille. Perustetaan uusi tube-valtio. Kyllä, tupe, oma tupekoni, YKoni. Mä muuten allekirjoittaisin, jos olisin 18. Kiitos, kiitos, se olisi kyllä hyvä. Kansalaisaloite, uusi valtio, YouTube, tänne Vantaalle tai jonnekin. Hyvä. Kyllä. Laitaks nyt nauhoituksen pois. Oota, mä etin, mistä tämä nappula on.